Tiedetään se, että ei muuta kuin... Ja näin lähdetään! Ja Taisto Miettinen painuu, Tappajan katse silmissään lähtösuoraan. Maailman ennätys! Katsomatta, että ja muuten keli on tämmönen, niin kyllähän tämä hymyilyttää. Ja sitten täällä on ihan fantastisia tarinoita. Madisonilla ja näin palataan! Ja maailmanmestarin pari lähtee järjettömään kovaa sprinterivauhtia ja se on vain yksi luikassa, kun ollaan jo vesiaralla. Nyt mennään kärkivauhtia. Täältä liettualaispari. Will Wellbeing 101.17. Tiukkaa tekee. Ei taida riittää. Voitto tulee ykkösparista. Ja sieltä tähtilippupaita 24 Liam Devonlee johtaa erittäin kovassa. Siinä ei passaria halua ryhmään eikä nautiskelemaan, vaan riviästi pitää vaan jättää johon. Kannattaa yhdessä. Ja aivan tasaisesti, ja korealaiset ottaa takaviistossa kyllä nyt videomateriaali.